aina ennen salille lähtöä, niin mä otan shakerin mukaan ja täytän sinne 24 sarjan Rebuild Strengthia. Tulee se 5 täyttä kauhallista. Nyt on jo 2, 3, 4 ja vielä viimeinen noin sinne. Niin sitten on hienosti heti kun treeni loppuu saman tien kun pääsee sinne pukkariin, niin on tähän tosi helppo lisätä vaan vesi ja huikkaista saman tien. Nyt treenaamaan ja treeni-iloa kaikille teillekin. Moikka!